No niin, ja morjesta kaikille ihmisille siellä, immeisille ja niin päin pois. Poikallinen kahvituokio. Nyt tää on niinku semmonen video, että mä oon nyt vuoden tehnyt Let's Playtä. Vuodessa mä oon ansainnut 416 subscriberia. Mun videoita on katsottu yli 83 000 kertaa ja tähän niitä nyt on videoitakin kertynyt melkein 350 kappaletta. Se on aivan uskomaton määrä. Mä en olisi ikinä uskonut, että mä pääsen näin pitkälle. Ja näin lyhyessä ajassa mun mielestä on aika vitun hyvä saavutus. Ja kiitos kuuluu teille täysin. Ja mulla on näin paljon tilaajia, että jaksatte katsoa meitsin videoita, että mä oon saanut vitun hyvää ja positiivista kommenttia. Kiitos. Ja niin. Periaatteessa nythän on semmonen juhlan paikka. Mutta mä en oikein tiedä, että mitä mun pitäisi tehdä, että mä voisin juhlistaa jotenkin tätä näitä. Eiks mulla ollut niin äskenkin mulla oli se 400 subscriberin se uusi Let's Play juttu, niin mikä olisi sitten tää, että kumminkin vuosi on täynnä ja tässä on tapahtunut paljon kaikenlaista, että mitähän mun pitäisi sitten tehdä saatana sen asian juhlistamiseksi, niin jos näin voisi sanoa. Jep, kertokaa mulle, vittu ehdotelkaa, pistäkää vaikka mulle, tai tehkää sieltä, pistäkää mulle yksityisviestinä ideoita, mitä meitsin pitäisi tehdä, aloittaa uusi Let's Play, jos on, niin mikä on, ja sitten tai jotain muuta. Tehdä jotain spesiaalia, ihan mitä vaan. Siis kuota tällä kameralla tai spesiaalia, kuota Let's Playtä ja uppii Let's Playtä ihan vitusti. No, se on tuolla nyt käynnissä jo, että upea Dead Spacea menee ineen. Ihan mitä vaan. Tällään näin, niin oli sitten jotain spessua teille katsoa, jotka te olette todella ansainnut. Niin päin pois. Kiitos kuuluu teille. Mutta eikä siinä, meitsi lähtee videon kimppuun ja katsellaan sitten mitä tehdään. Moro!